kaksi. On tuttu laulu. Voitte tulla tietenkin mukaan. Oi Herra suuri, luojan maan ja taivaan, sä kerran kaiken sanallasi loit. Ei kukaan toinen tällaista saa aikaan, saina luotujasi auttaa voi. Ilma pauhaa ja pilvet kummet peittää taivahan. Mä tunnen rinnassani suurta rauhaa, kun sateenkaari näin loistavaa. Then sings my soul. Tarvaltainut omasenaga. Kaik laatu sinu väestön elusanut. Ja hoihat kaikke heille melega. Japanissa Niilo kävi, huomenna siitä lisää, mutta nyt sitten viimeinen säkeistö toi Herra suuresta. Oi kohta Jeesus saapu, päivä koittaa, iloitsetko? Mä silloin taivaan kotiin muuttaa saan. On tuskat pois, yön varjot valo voittaa. Pois haihtuu murheet maan. Mä tahdon riemuin Herra ylistää. On Herra suur, on Herra suur. Mä tahdon riemuin Herra ylistää. On Herra suur.
monesti Niilolle sanottiin, että kun sinä olet tollainen kaataja ja ihmeellinen parantaja. Ja vasta katsoi jonkun filmin, missä hänelle sanottiin. Niin Niilo katsoi siihen kameraan. Uskokaa nyt, hyvät ihmiset. Minä en pysty parantamaan yhtä ainoata ihmistä, kun en pysty parantamaan edes omaa itseäni. On yksi, joka parantaa. Ja hän on Jeesus, ylösnoussut Jeesus. Ja tätä hän sai vakuuttaa melkein joka toinen kerta, kun hänen näissä tilaisuuksissaan ihmiset häntä haastatteli. Mutta koska tunnen myöskin Linnean, niiltä ajoilta sieltä ihan 51 saakka. Meitä saarnamiehiä ja kolopetööriä aina kumaretaan ja passataan ja me ollaan sitten mukana. Sitten me tullaan reporankoina kotiin ja edetään likapyykki vaimolle, sanotaan, että terveisiä. Linnea oli lämmin ihminen. Hän oli äiti perheessä. Ja tiedän sen. Ja haluamme varmasti me kaikki, jotka olemme jonkun verran tätä evankeliumin hommaa tehnyt. Minullekin taitaa kolpatorin hommia jo kohta 55 vuotta tulla täyteen. Niin me tiedämme sen, että jos ei siellä olla kotiporukoissa sitten samassa hengessä, niin eihän siitä tule mitään eikä sitäkään vähää. Joten me iloitsemme siitä, että Jumala niin ihmeellisesti johdatti myöskin Niilon kohdalle, Linnean rinnalle. Ja sillä tavalla saatiin nähdä monia suuria ihmeitä. Mutta Niilon sanoma oli aina se, hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja nyt siitä sellainen hyvä laulu. Ja tulkaa taas lauluun mukaan. Kun Mooses läksi Egyptistä kerään Israelin, niin uhkas joukot faraon ja meri myrskyisin. Mut halkivetten Herra raivas kansallensa tien. Hän on auttajamme niin kuin oli aikainen entisien. Goljatin ja totuusvääryyden, niin jätti voimaa vastaan nous vain paimen vähäinen. Mut Herran luottain David voitti suuren sankarin. Vielä auttaa Herra meitä niin kuin auttoi ennenkin. Daniel Herra rukoili, ei kuvaa valtiain, niin tällä tiellä joutui hän, oi luolan leijonain.
mut Herra sulki surman suun ja pelastuksen toi. Hänkin silloin auttoi, vieläkin hän meitä auttoi.